Tervetuloa Makitan kokkikouluun. Normaalisti ulkohommissahan syyä vähän sellaisia kylmiä leipiä ja muita vähän huonompia eväitä, mutta nythän meillä on tällainen Makitan DKT360 vedenkeitin akkukäyttöisenä, niin me saadaan syötyä lämpimät ruuat missä vaan ja milloin vaan. Ja toimii kahdella näillä Makitan 18 voltin akuilla. Tänne menee 8 desilitraa vettä maksimissaan. Ja tuosta kansi auki. Kaadetaan pikkasen vettä sinne noin. Kansi kiinni ja täältä laite päälle. Kahdella 5 amperitunnin akulla keittää noin 1,5 litraa vettä, vähän riippuen tietenkin käyttölämpötilasta ja veden lämpötilasta. Tässä itse tässä astiassa on teräs-sisusta, ruostumattomasta teräksestä ja ilmavaippa ja sen jälkeen muovikuori, eli toimii myös tällaisena termoskannuna, että vielä tunnin jälkeenkin on sellaista juomakelpoista vettä, jos esimerkiksi vaikka tekee murukahvit. No niin, nyt tähän meillä onkin vesi valmista, ei muuta kuin laitetaan pastakarbonaarat muhimaan. Eli täältä otetaan toi läikkymisenestö pois päältä ja saadaan vesi ulos täältä kannusta. Noin. Pikkusen sekoitellaan ja otetaan, että tämä meidän gourmet-lounas valmistuu. Ja sillä aikaa voitaisiin ottaa kuppi kahvia. Eli tuosta vähän kuumaa vettä ja pari lusikallista murukahvia, niin tulee hyvä. Noin. Lämmin kenttälounas Makitan vedenkeittimellä DKT 360.